Tervemmus ja tervetuloa tekniikalla vuoden ensimmäisen unboxingin pariin. Ja tänään epälaatikointivuorossa on Huawei P Smart 2019. Tämän puhelimen edeltäjä, eli aito alkuperäinen P Smart, oli aika suosittu puhelimen viime vuonna, ainakin myyntitilastojen valossa. Ja voisi kuvitella, että tämäkin laite saa kyllä ihan mukavasti myyntiä aikaiseksi. No, minkälainen laite on siis kyseessä? Riipastaan epälaatikointi alta pois ja jutellaan sitten vähän lisää. Tervetuloa vuoden 2019 ensimmäisen unboxingin pariin. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Onhan se hiukan muuttunut sitten edellisestä P-Smartista. Kovin on. Nätin näköinen. Mutta katsotaan sitä kohta lisää. Paketissa on varmaan hirveästi ihmeä. En tiedä, pitäisikö tuolla olla suojakuoret mukana. Ei ainakaan nyt ole. Sitten täällä on laturia ja kuulokkeet sitten löytyy tuolta. Katsotaan ensin tätä puhelimen ulkoista habitusta. Eli kamerat löytyy täältä. Muistaakseni oli 12 ja 3 megapikseliä, en ole ihan varma. Sormenjälkilukija takana. Tässä on sitten virta- ja äänenvoimakkuuspainikkeet. Toi näyttöluvin notchi näyttää aika pieneltä. Siinä on kuulokeliitäntä ja micro USB. Se jotenkin olisi jo toivonut, että tästä mä muistaakseni narisin tästä jo viimeksi P-Smartin kanssa, edellisen version kanssa. Kyllä USB-C. Jopa näissä halvemmissa puhelimissa, niin se saisi kyllä jo olla. Tästä nyt heti tulee vähän miinusta, mutta toivotaan, että muu puhelin on sitten vähän paremmassa jiirissä. Katsotaan sitten vähän kun saadaan puhelin päälle. Noin, nyt on puhelin otettu käyttöön. Niin kuin huomataan, niin toi on oikeasti tosi pieni. Siitä kyllä plussaa. Se on hyvän näköinen. Ja muutenkin tää on ihan mukavan tuntunen käteen tää laite. Että yllättävän jämäkän tuntunen, vaikka tää on nyt sitten niin kuin käsittääkseni muovia tämä näin, mutta joka tapauksessa yllättävän jämäkkä. Android 9, kyllä. Siitäkin plussaa. Joo, eipä tässä sen ihmeempiä, ihan sinänsä varmaan pätevän olen laite omaan hintaluokkaansa. Että sitten varsinainen arvostelu kertoo taas vähän lisää. No niin, nyt on epälaatikoinnit hoidettu alta pois. Ja nyt sitten vielä muutama sananen aiheesta. Toi hintalokko 200-300 €, se on aika täyteen tupattu. Joten voisi kuvitella, että siinä on lieviä haasteita saada omaa mallia myytyä tarpeeksi tuossa segmentissä. No, tällä uudella P-Smartilla silloin muutamia hyviä pointteja ja sitten on yksi ihan selkeä miinus mun mielestä. Eli hyviä pointteja on suhteellisen iso näyttö, pieni näyttölovi, kohtuullisen kokoinen akku ja toi Kirin 710 prossu. Niin mun käsittääkseni se on ihan hyvälaatuinen tohon hintaluokkaan. No sitten huono on toi micro USB-liitäntä, koska mun mielestä se oli viime vuonna vähän niin kuin mennyttä elämää, niin jotenkin toivois, että edes näihin halvempiin puhelimiin sitä ei enää laitettaisi, vaan mentäisi sillä USB-C:llä, koska elämä on vaan niin paljon helpompaa sen kanssa. Sinänsä tuo puhelin, niin kuin tuossa epälaatikoinnissa todettiin, niin on semmoinen hyvin jämäkkä laite, vaikka onkin muovinen. Ja sitten tuo takakuori tietysti, mä voisin kuvitella, että jos et sä siihen mitään suojaa laita päälle, niin nätti kuin se onkin, niin aika hätäisen se rupeaa kyllä keräämään naarmuja. Mielenkiintoista ottaa nyt tuo testiin ja katsoa sitten, että mistä se on oikein tehty. Eli arvostelu odotellessa. Noin, tässä meikäläisen mietteet kyseistä laitteesta unboxingin osalta. Jos tykkäsit, heitä yläpeukku ja kanavankin voi tilata, jos siltä tuntuu. Ei muuta, kun nähdään ensi videon merkeissä. Karri kiittää ja kuittaa.